Niin, hyvää huomenta vaan tätä tässä. Ja se olisi maanantai alkamassa. Hyvää viikkoa kaikille. Hyvää huomenta. Eli tänään se alkaa. Se Walking Dead-sarja alkaa ja jatkuu. Taas se alkaa ja jatkuu siitä, mihin se jäi. Että innolla odottanut, koska se jatkuu, kun se loppu kesken niin sillä hienosti. Niin tänään se jatkuu sitten. Tuossa on päivityksiä menossa taas niin pirusti. Joo, tästä nyt mä testaan sitten tuolla, mä en tiedä mikä tuossa, mä taas täältä nyt tulemaan toi, täällä on taas vähän, ei mikään pommi on, mutta on tuossa pieni pommi tuossa, että tiskaus, no niin, toi pitäisi tiskata tuolta pois noikin, noita on niin saatanasti noita tuolla. Joo. Taas nämä verkot, niin tehdään nyt tälläkin GoProlla välillä pieni aamupläjäys tähän teille katseltavaksi aamupläjäystä, niin sitä mun piti sanoa tuossa, että mä nyt testaan, että tää nyt tulee Full HD:nä tää video, mut kun edittiohjelmassa ei tuu Full HD:nä, vaan 360p, ja jos laittaa HD:nä, niin se tulee HD:nä. Jos pistää sieltä, että videon internettilaatu on HD, niin se tulee HD, mutta jos laittaa internettilaatu Full HD, niin se ei tuu kuin 360p. En ymmärrä minkä takia, se ei vaan tajua sitä. Se on ihan mielestäni aika perseistä. Se edittiohjelma sen takia, että siellä on mahdollisuus video laittaa sillä Full HD:nä, eli mut kun se ei tule sillä laadulla, vaikka se sieltä laittaa internettilaatu Full HD, ei tule, mutta sitten taas HD toimii. En tiedä mikä siinä sitten on. Se on aika perseistä, vaikka se on tehty se ohjelma sitä varten, että sillä saa tosi hyviä laatuja. Sitten jos laatu on vaikka 4K tai joku muu K-laatu, niin silti se ei tule sillä laadulla, että se olisi 4K-laatua, vaan joku saatanan perunalla kuvattu 300, joku ihan paskalaatu. Onko se 360 vai mikä se on, se pienin mahdollinen, mikä sinne tulee, ja laatu on ihan perseestä. En tiedä mistä johtuu. En ole saanut selville sitä ohjelmaa, että miksi se vittuilee sillä lailla. Vaikka se on kuinka asennettu aivan oikein. Näin, kahvia tulee. Joo, nyt saadaan kohta aamukahvit. Ei tässä sen ihmeempää. Ja sitten mun edellinen ohjelma, mikä mulla on, niin se vanhempi ohjelma, niin se toimi näppärästi, että jos siinä laitteli, kun siinä ei lukenut mitään internetlaatua, eikä mitään, niin kuin se luki vaan, että HD ja Full HD, kun laittoi ihan tavallisesti Full HD, niin se tuli Full HD:nä, tai sitten tuli sillä paremmalla laadulla, miten se video oli kuvattu. Se tuli sillä laadulla, millä video oli kuvattu. Sen sai 4K suoraan tai nää muut. Mutta en tiedä mikä tässä uudessa 2014 versiossa näyttää. Näin. Ei tässä sen kummempaa. Jatketaan aamua vaan tästä. Tästä sitten eteenpäin. Nämä verhot on upeat tässä. Kyllä tykkään näistä verhoista kyllä, että katsotaan mitä täällä tapahtuu. Joo, katsotaan mitä täällä tapahtuu ja tällaista, niin ei muuta kuin hyvää aamua kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Tai sitten ei näihin kuviin ja tunnelmiin. Hitto mä pelästyin. Mustaa ruutua näyttää. Mä pelästyn. No, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Hyvää alkavaa viikkoa kaikille ja meitsillä on iltavuoroja nyt. Keskiviikkoon asti. Iltavuoroja sitten on alkaa meitsin viikonloppu keskiviikkona. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.